Google Classroomin sisällä navigointi eri kurssien välillä on helppoa. Täältä vasemmasta yläkulmasta löytyy 3 viivaa, josta saadaan auki päävalikko. Luokat-kohdasta päästään näkymään, missä näkyvät kaikki kurssisi, mitkä olet itse luonut tai missä olet jäsenenä, tälleen hienona korttinäkymänä. Kalenterikohdasta päästään katsomaan kalenteri, eli eri tehtävät eri kursseilla, mitkä ovat tulossa minäkin päivänä. Tehtävät kohdasta on mahdollista seurata kaikkia tehtäviä, joko kaikkien luokkien tehtävät, tai voit valita esimerkiksi äskeisen historiakurssin tehtävät, koska tehtävät pitäisi olla tehtyjä ja kenellä ne on vielä tekemättä. Tästä löytyvät myös samat kurssit eri muodossa. Ja jos me haluaisimme vaikka poistaa jonkin kurssin, kannattaa palata tänne luokat-kohtaan, valita se kurssi, mikä halutaan poistaa, ja valita arkistoi. Google Classroomissa suoraan ei pysty poistamaan, eli et menetä heti kaikkia kurssejasi, vaan ne arkistoidaan arkistointipaikkaan. Ja kun sitten täältä 3 viivasta menet tänne alas arkistoidut luokat kohtaan, niin täältä löydät kaikki arkistoidut luokkasi ja kurssisi, ja täältä on sitten 3 pisteen kautta mahdollista myös poistaa kyseinen kurssi halutessaan. Eli 3 viivasta tapahtuu kaikki navigointi Google Classroomissa.